se kuuluu niihin yökin tajiin, josta aamukahvin jälkeen jää vain usvaa kylppäriin. Se kuuluu yhtälöihin, jotka aina sotkeutuu, ja ne sanoo ei sen kanssa mitään tuu. Alkaakohan se olla nyt jo vähän liian vanha? Miksei juuru minnekään, vaikka muut jo pelkantuu ja kasvattelee perheitään. Se ehkä muita huolellisemmin vain valitsee, ei ota väärää eikä halpaa mene. Alkaako se olla nyt jo vähän liian vanha? Vähän liian vanhaa.